Sipilän Jani Oukapaiks Oystä terve. Käydään läpi meidän muksupussi, ihan perustoimintoja. Jes, eli ovi aukeaa tästä. Ja meillä on täällä lapsille magneettiturvavyöt ja ne vapautuu tosta. Ja magneetit hakeutuu helposti tonne kohilleen näin. Varmistetaan vielä, että ne on kiinni. Ja täältä sitten lapselle loppukiristys, että lapsi on napakasti siinä. Ovi menee kiinni sitten siten, että pikkasen saa nostaa ovea ja sen jälkeen kahva käännetään tälle pystyasennolle. Lähdetäänpä sitten kurkkaan, miten tuo akku ja moottori toimii. Akku on täällä laturissa. Töpseli seinässä ja punainen valo palaa tässä laturissa. Sietään, että se on nyt siinä asennossa, että se lataa. Akun töpseli on tämän näköinen. Tätä ei saa edes väärinpäin laitettua tuohon, tää on helppo käyttää. Ja tässä näkyy tää akun näyttö. Eli täällä on palkit, missä näkyy varaustaso ja tuossa myös lukee prosentteina, 86% näkyy tuossa. Ja nyt ennen kuin tää laitetaan tonne pyörään tää akku paikalleen, niin painetaan tätä virtanappia. Pidetään tätä pohjassa noin 5 sekuntia ja löysätään, niin akku on sammunut. Nyt se voi laittaa tonne pyörään paikalle. Akku kohdistetaan tänne akkukoteloon niin, että tämä akun vapautuspainike tulee tänne ulospäin oikealle pyörästä ja tätä lukkoa vasten. Akku napsahtaa sinne kiinni. Tarvittaessa akku voi lukita tätä painiketta painamalla ja avaimet löytyy täältä kotelosta siihen. Nyt sitten laitetaan pyörään virrat päälle. Eli ensin painetaan tätä akun virtapainiketta. Valot syttyy näyttöön. Ja sen jälkeen mennään tänne pyörän ohjainlaitteen tykö. Eli virta tulee sitten ohjainlaitteesta tuohon päälle. Moottori puuttaa nyt hetken, eli täällä vilkkuu kirkkaat valot. Ja sitten kun siinä yhtenäisesti palaa vihreä tai sininen valo, niin sitten pyörä on ajovalmiudessa. Nyt pyörä on ajovalmiudessa, kun valot palaa yhtenäisesti, niin käydään läpi tämän ohjainyksikön perustoiminnot. Eli virtanappi oli täällä. Ajovalot tulee päälle tästä, eli pidetään tätä nappia pitkään pohjassa, niin ajovalot syttyy. Ja sitten taas pitkään pohjassa, niin ajovalot sammuu. Peukalolla täältä napista voidaan vaihtaa pyörän tehomodea. Sininen on tehokkain ja peukulla painamalla tätä isoa nappia kerran lyhyesti vaihtuu vihreä ajomode, mikä on tämmönen ekologinen ajomode. Näin. Sitten pyörässä on pakki. Eli peukalolla tätä isoa nappia pitkään pohjassa pitämällä pyörä peruuttaa. Ja tätä nappia pitkään painamalla on lähtöavustin. Eli pohjassa pitämällä pyörä menee eteenpäin ilman että polkee. Sitten näistä päällimmäisistä napeista pystytään säätämään poljin nopeutta. Eli raskaalla kuormalla ylämäessä on hyvä naputella tänne kevyempi poljin nopeus. Ja sitten kun ajetaan tasaisella matka-ajoa, hyvä naputella tänne ylöspäin. On semmoinen lepposampi tahti polkea. Sitten kun hyppäätte pyörän selkään, niin on hyvä huomioida, että tämä poljin laitetaan tänne ala-asentoon. Näin. Kun meillä on automaattivaihteella varustettu moottori, niin se tunnistaa, jos jätätte polkimen näin ja lähdette polkemaan, hyppäätte pyörän selkään näin, niin se moottori lähtee avustamaan ja lähtee eteenpäin. Eli sen takia ihan turvallisuussyistä poljin tänne ala-asentoon ja sitten hypätään pyörän selkään. Mäpä sammutan nyt tämän moottorin, se tuolla hurisee, niin mä näytän, eli täällä oli se virtanappi. Noin, niin moottori sammuu. Sitten käydään läpi vielä jarrut.
Eli kahvajarrut. Vasen kahva on etujarru, oikea kahva on takajarru. Ja aina kun pyörä on paikallaan, niin käyttäkää seisontajarrua. Eli kahva puristetaan pohjaan ja tämä vipu käännetään kiinni, niin meillä on seisontajarru päällä. Seisontajarru vapautuu kahvaa puristamalla näin. Näin ja näin. Todella tärkeää muun muassa kun lapsia tulee kyytiin, lapsia poistuu kyydistä, että teillä on aina seisontajarrut päällä. Ja muutenkaan pyörää ei saisi pysäköidä mihinkään ylämäkeen, niin sekin on tärkeää, että varalta seisontajarru aina päällä. Sitten kahvalukon toiminta. Eli meillä on täällä pussukassa kahvalukko, kun pyörä on parkissa, niin seisontajarru päällä. Sen jälkeen kahvalukko laitetaan näin ja tuosta painamalla kahvalukko menee kiinni. Ja avaimia on hyvä säilyttää sitten tallessa. Kiitoksia! Tässä oli Muksupussi perustoiminnot ja ei muuta kuin mukavia retkiä Muksupussilla. Moi!